on ikävää, mutta toistaiseksi totta, että me ja koko vasemmisto olemme hävinneet viime vuosina vaalit toisensa jälkeen. Samalla me SKP:ssä olemme keskellä merkittävää poliittisen tilanteen ja oman toiminnallisen ja järjestöllisen tilanteen ja muutosprosessia. Ette ehkä halua kuulla tätä, mutta mielestäni politiikan perusasennossamme on vikaa. Meillä on viisaan, kriittisen politiikan seuraajan asento. Toverit, tätä asentoa on kuitenkin muutettava. Sinun, meidän on otettava poliittisen aloitteen tekijän rooli. Meillä ei ole muuta tietä kuin tulla näkyväksi ääneen ja yhteistyöhön. Puolueen kehittämisessä ei ole kysymys kanin vetämisestä hatusta. Muutos ei tapahdu kokouspäätöksellä tai listaamalla asioita ja tehtäviä viikoksi. Yhteiskunnallisen tilanteen ja luokkataistelun haasteisiin vastaaminen edellyttää myös parempaa marxismin opiskelua. Edustajakokous kehottaakin keskuskomitea käynnistämään puolueohjelman uudistamistyön ohjelman päivittämiseksi marxilaiselta pohjalta. Me viisaat, kriittiset ja jonkin verran myös erilaisiin asentoihin kykenevät tiedämme, että suuri muutos, jota kohti pyrimme, ei tapahdu vain vaalivoitolla. Siksi edustajakokous on ottanut laajemman tehtävän puolueen vahvistamiseen. 11 kohtaista asialistaa ehdotetaan hyväksyttäväksi. En nyt käy luettelemaan näitä 11 kohtaa, vaan ehdotan, että keskustelemme. Sääntöjä ehdotetaan muutettavaksi niin, että jatkossa voitaisiin valita 1-3 varapuheenjohtajaa aikaisemman 1 sijaan. SKP:n aloite yhteistyöstä muiden muutosta haluavien kanssa ja vaaliyhteistyö on iso poliittinen puolueemme päälinja, peruskysymys. Ja toivon sille paljon tilaa keskustelulle täällä ja varsinkin sitten toimissa kokouksemme jälkeen. Viime vuosina parlamentaarisen vasemmiston analyysi Suomen poliittisesta tilanteesta, se on ollut merkillinen. Sen sijaan, että erilaisia vasemmistolaisia, sosialistisia ja kommunistisia edistyksellisiä voimia olisi koottu yhteen luokkataistelun eturintamaan, ovat SDP ja Vasemmistoliitto valinneet ihan kokonaan toisenlaisen tien. Toverit ovat valinneet markkinatalouden, bisnespolitiikan, leikkauspolitiikan ja eurokurin tien. Kenellekään ei ole jäänyt epäselväksi, miten vasemmisto on tiivistänyt yhteistyötä suurpääoman ja kokoomuksen kanssa. Viime vuosina SKP on esittänyt radikaalin, rehellisen vasemmistolaisen punavihreän rintaman kokoamista voimistamaan vaihtoehtoa uusliberalistista leikkauspolitiikkaa vastaan. No, kansalaisaloitteet ja usein uudet nuorten organisoimat ja nopeasti syntyvät joukkoliikkeet kertovat siitä, että kriittisten ja nykymenon tyytymättömien määrä on kerta kaikkiaan selvässä kasvussa. Ja nyt tarvitaan lisää aloitteita radikaalien vasemmistolaisten ja punavihreiden voimien yhteistyön kehittämiseksi ajankohtaisissa poliittisissa kamppailuissa ja tulevissa vaaleissa. Yhä useampi on nimittäin omakohtaisesti todennut, että vasemmistolaista politiikkaa ei kerta kaikkiaan ole se, että kriisin ja laman laskut maksatetaan niillä, jotka ovat sitä eniten kärsineet, köyhillä, naisilla, lapsilla, opiskelijoilla ja eläkeläisillä. Vasemmistolaista vastuun kantamista ei kerta kaikkiaan ole se, että laman laskut maksatetaan maailman köyhimmille leikkaamalla kehitysyhteistyön määrärahoja ja pakottamalla kreikkalaisia, espanjalaisia ja portugalilaisia leikkaamaan palkkoja, työpaikkoja, eläkkeitä ja myymään kansallista omaisuutta. Euroopan vasemmisto
ja kommunistien ja työväenpuolueen vaatimukseen on kerta kaikkiaan helppo yhtyä ja vaatia, että tämän laman lasku on maksatettava itse kriisin aiheuttajilla, pankeilla ja bisnesmiehillä. Suomen kommunistinen puolue, me ei olla vielä päästy punaiseksi kiilaksi eduskuntaan. Kunnanvaltuuston paikkamäärän säilyttäminen edellisten vaalien tasolla tuntuu näissä olosuhteissa melkein häviöltä. Paine parempaan poliittiseen menestykseen on ollut kova. Ja väitän, hyvät toverit, että paine parempaan menestymiseen ovat kasvaneet entisestään, ja siksi kannatan nyt käsittelyssä olevan puolueen vahvistamisen 11 kohdan listaa. Leikkauspolitiikasta on tullut markkinapolitiikan uusi testamentti. Suomalaisen poliittisen eliitin bisnesideologia ja eurokuriin sitoutuminen on vienyt valtapolitiikan entistä lähemmäksi Euroopan unionin liittovaltion kehitystä, kurisopimuksia, ja se on heikentänyt demokratiaa. Oikeistovoimat, porvarimedia, Bob Helsinki, nämä ovat pakottaneet suuret joukot ihan näköalattomiksi. Nämä ovat pakottaneet meidät alistumaan siihen, että ei ole muuta tai parempaa vaihtoehtoa kuin kokoomuksen kansallistalkoon, jossa rikkaat tai rikastuvat ja köyhät köyhtyvät entisestään. Väitän, että on merkittävää huomata nyt, miten kansallismielinen maahanmuuttajista, sukupuoli- ja seksuaalivähemmistöistä, erilaisuudesta ylipäätänsä syntipukkeja etsivä populistinen tyytymättömyys on myös onnistunut puhuttelemaan politiikkaa pettyneitä. Mutta SKP on erilainen puolue. Poliittinen kartta on muuttunut. Käsitteet vasemmistosta ja oikeistosta ovat monelle pelkkää retoriikkaa. Vain kommunistit nostavat Suomessa esille työn ja pääoman ristiriidan. Vain kommunistit esittävät lisää rahaa kunnallisten peruspalvelujen kehittämiseksi. Vain kommunistit ovat asettaneet tavoitteeksi todellisella demokratialla kaataa kapitalismin. Fiilis, yhteiset kokoukset ja yhteiset johtopäätökset ovat puolueen vahvistamisen prosessissa tosi tärkeä askel. Olemme mukana kansainvälisessä prosessissa. Olemme latinalaisessa Amerikassa nähneet, että suuret muutokset ovat mahdollisia kansojen niin tahtoessa. Euroopassa yleislakot ja ammattiyhdistysliikkeen radikaalisuus viestivät tästä ihan samasta muutoksesta. Meidän vaatimus toisenlaisesta politiikasta, Euroopasta ja maailmasta on osa kansainvälistä edistyksellistä aloitetta. Meidän on tarpeellista tiedostaa kommunistiselle toiminnalle oleellinen internationaalinen kansainvälinen yhteys ja ottaa muutoksen tuomat mahdollisuudet ihan todesta. Tulevaisuus on puolueen vahvistamisen työnimi, ja jaksamme taistella sitä kohti, koska tiedämme, että on ihan oikein vaatia yhteiskuntaa, jossa ihmistä ja luontoa ei riistetä. Toverit, tämä on myös positiivinen ja iloinen taistelu, koska vahvistamme perusjuuriltaan toisenlaisen yhteiskunnan kehittämisen instrumenttia, tulevaisuuden näköaloja kohti sosialismia ja kommunismia. Edustajakokouksen 11 asian lisäksi haluaisin myös muistuttaa, että puoluetta vahvistamaan on kehitetty myös näkyväksi ääneen ja yhteistyön vihko. Se on johtopäätös puolueen toiminnallisesta tilasta, se on johtopäätös vaaleista, se on 14 piirijärjestön ja joka osaston toiminnan kehittämisen haaste. Toverit, meidän kollektiivisen on hyvä kohdistaa asioita myös suoraan sydämeen. Haastan sinut täällä Vantaalla puolueen edustajakokouksessa oleva toveri ottamaan puolueen voimistamisen myös ihan itiomaksi haasteeksi. Että tämä meidän kollektiivinen kamppailu, että siinä olisi enemmän ihmisen ääntä, riemua ja sydäntä. Löytyykö tälle kannatusta? Yes! Hyvä! Me ollaan tilanteessa,
myös mahdollista ottaa käyttöön. Puheet, teoriat ja analyysi, ne on vietävä toiminnaksi ja käytäntöön. Ja mikä parasta, toverit, se, voimmeko tähän työhön tarttua, eri Euroopan keskuspankista, ei riipu valtamediasta, ei Angela Merkelistä tai kokoomuksesta. Hyvät toverit, se riippuu meistä. Kapitalistien porvaripolitiikka on öljyä meidän liekkeihin, mutta me itse päätämme meidän omissa paikallispolitiikan osastoissa, meidän piireissä ja uudessa tänä viikon loppuna valittavassa keskuskomiteassa, että millä tarmolla tätä joukkovoimaa vastarintaa ja vaihtoehtoja aletaan rakentaa. Se riippuu meistä. Ja poliittinen tilanne vaatii osallistumista, luokkataistelu vaatii ankaraa tarttumista tosi toimia. Työmiehen ja työnaisen unelma haastaa meidät kaikki, puolueaktiivit, muutosta haluavat, nykymenoon tyytymättömät, maahanmuuttajat, taiteilijat, AY-aktiivit, intellektuellit, todellista demokratiaa haluavat yhteisrintamaan ja luokkataisteluun. Ja taistelu vaatii rohkeutta. Tarvitsemme yhteiskäyttöön nyt jokaisen toverin erikoisosaamista ja yhteyksiä. Me onnistumme vain tekemällä yhteistyötä. Ja meidän on rohkaistava erilaiset ihmiset meidän porukoissa, meidän kollektiivissa, tarttumaan meitä yhdistävään taisteluun jokaiselle mielekkäällä tavalla ja ominaisella tavalla, sillä omalla otteella. Keskuskomitean jäsenten roolia on myös kehitettävä sillä tavalla, että entistä useampi keskuskomitean jäsen alkaa toimia myös valtakunnallisesti tässä meidän eturintamassa. Ja keskuskomitean tehtävä on myös tuottaa lisää aineistoa ruotsin kielellä ja mahdollisuuksien mukaan myös muilla kielillä, muun muassa venäjäksi. Moni meistä on mukana ammattiyhdistysliikkeessä, mutta osallistuminen kriittisen AY-verkoston toimintaan tai ammattiliittovaaleihin on ollut vähäistä. Meidän olisi hyvä ymmärtää, että tarvitsemme elävämmän ja laajemman yhteyden ammattiyhdistysliikkeeseen ja että emme tältä osin kuitenkaan aloita tyhjältä pöydältä. Ja tukeakin sieltä jo annettiin. Yksittäinenkin toveri AY-toiminnassa vahvistaa yhtäältä puolueen työelämäyhteyksiä ja toisaalta mahdollistaa AY-liikkeen radikalisoitumista. Tiedonantajalehden kehittäminen ja erityisesti sen levikin laajentaminen on alkavan edustajakokouksen yksi tärkeimpiä tehtäviä. Voimme ottaa sosiaalisen median aktiivisemmin käyttöön. Meidän kannattaa kuulla entistä paremmin nuoria, erityisesti uudista tavoista tehdä Agitprop-työtä. SKP:n valtakunnallisten nettisivujen www.skp.fi ohella on tarpeen kehittää piirijärjestöjen ja paikallista verkkotoimintaa. Meidän on tärkeää kehittää nopeasti ja ketterästi ajankohtaisiin tilanteisiin ja haasteisiin tarttuvia toimintatapoja, työryhmiä, projekteja ja kampanjoita. Monipuolinen ja pitkäjänteinen toiminta edellyttää töiden ja vastuun jakamista entistä laajemmin kaikilla puoluetoiminnan tasoilla ja alueilla. Meidän on myös paremmin otettava huomioon sukupuolten tasa-arvon edistäminen myös puolueen omassa työssä. Lopuksi, hyvät toverit. Todereissamme meillä on voima, lauletaan työväen laulussa. Kuningasajatus, minun ja nuorison suosikkibändi sanoo on ihan saman asian vähän toisin sanoin ja esittää enemmän duo kuin solo. Puoluekokous on tärkeä tapahtuma, jossa kokoamme tätä voimaa yhteen. Se on kokemusten vaihtamista, kritiikkiä ja itsekritiikkiä. Se on uusia avauksia ja ennen muuta se on yhteisiä johtopäätöksiä ja tekoja. Eläköön S, eläköön K, eläköön SKP ja yhdessä kaikki, eläköön!